Iba. Joo, hyvä. No niin, hyvä, hyvä. Näkyy vai? Okei. Okay. Täh? Oh, laitonkin sen kiinni. Vai me mennään vaan nopeasti yli. Okei. Okay. Tuolla näkyy edessä bussipysäkki, siinä on 200 metriä. 7-3. Tuossa 98. Joo. Me nähdään vasta tuolla seuraavalla bussipysäkillä se, mihin menee. Kato. Toi on ottanut salen ihan tosissaan. Näkyy. Näitsä mitä paljon niillä oli tavaraa? 98. Näkyykö tuolla 25? No joo, näkyy. Joo, näkyy. Mulla on kara. Joo, sieltä tulee 25. Mennään.